Ja joo, miten sitä nyt sitten olikaan? Itse portteja mä en nyt muista korjaa paikkoja. Tosissaan niin sillä lailla painetaan, että ei pääse vääntyyneen. Noin, mä yleensä otan sen itse kerran pois vielä ja laitetaan sitten ja sitten vielä 5-12 niin kaupan tähän näin. Noin. Siinä nyt sitten on. Mitenkäänpä tänne nyt kuvaa. Tuolla se kohta tulee olemaan ja niin poispäin. Ei noista piuhojen paikkaa muista, täytyy katsella ohjasta. Juu, tämmötteitä sitten, juu. Jaha, ja lopputulos on tossa. Siinä meillä on sitten kone. Ja. Ihan tätä varten perkele piti rakentaa tommonenkin, saatana. Ei se väliä. Tuotti 2 viikkoa työtä ja tuskaa vähän sillä rahoilla perkele rakentaa semmonen kone, missä voisi ehkä toimia. Oi. Se on semmoista. Ei lähtenyt vielä käymään. Ei ollut piuhien paikat ihan samalla lailla ja sitten tääkin saatana on tuolla eri lailla. Vire homma tonne, eikä se perkele ylettyis se tuonne kiertäisjohdon. Saman USB, mutta voi, täytyy vielä toivottaa selville. Tarkasti. Pidempi HDD-kaapeli ja tämmönen. Just ylätti tohon näppärästi. Sekä melskaa täällä on, mutta pääasiata ilma kulkee jumalauta. Jees. No niin, tässähän se sitten rupee olee. Tää kone. Tämmönenhän tää nyt sitten on. XP:tä pukkaa ja tässä on nyt sitten lopputulos. Pitkän taipaleen jälkeen. Jees. Ja. Semmosta. Jees. Ei muuta kuin. Iloista dataa!